Seuraava ryhmä teki paritanssista kertaheitolla kuulia ja sai ätänkin bokserit pyörimään jalossa. Kyseessä tietysti Swing Busters. Tää svengas ku hirvi. Mulla on bokserit käyty 360 tuon housussa. Kemiat natsaa kyllä mun mielestä aika mukavasti. Meillä nyt tietysti Tuomaksen kanssa on vähän pidempikin yhteinen historia takana, kun ollaan tanssittu parina niin kuin 5 vuotta. Miksi naurattaa sua? Mietipä sitä. Tavataan salilla ja riehutaan siellä niin kuin itsemme puhkia. Yritetään pitää niitä poikia vähän kuosissa siellä, että niillä niitä villejä ideoita riittää, että ei tarvitse mitään muuta kuin blokata niitä pahimpia pois. Mä toivoisin, että sieltä tulisi vähän enemmän temppuja. Mä en oo mikään niinku temppu. Mä vaadin pelkkiä temppuja, mutta kun se pohja groovaa niin hyvin, että vähän semmosia heittoja ja tämmöisiä Lindy Hop-tyylisiä juttuja mä haluaisin nähdä, mutta katsotaan mitä se tulee. Me ollaan reenattu entistä kovemmin nyt, pakko myöntää tässä, että panokset vaan kovenee koko aikaa. Enemmän haasteellisempaa, enemmän akrompaa ja enemmän niinku isompaa juttua, mitä me toivomme. Sitten siellä on niitä semmoisia riskikohtia, että missä on aina niitä, että no voi sattua ja tapahtua ja ei lennä ihan oikeaan suuntaan tai muuta, niin ja miten päin tullaan alas. Niitä ehkä sit jännittää, että Seuraavana teidän äänistänne taistelee Swing Busters! red big feet, long Lena Lang ain't had enough to eat, but she's my bitch, and I love her just the same. Crazy about that woman, 'cause count on is her name. Count on you, count on you. What makes your big and so high? Ma, I love you. Now you know the skinny, all about the scuttlebutt. And the moral of the story is to keep your big mouth shut. I'll kick the book from under my head. That's what Freddie should have said. Swing Busters! Tulkaa tänne näin. Ätä tuolla lenteli jo, lentosuukkoja teille lähetteli jo vuolaasti. Olikohan siinä nyt tarpeeksi tollekin miehelle temppuja? No, kyllä se sen verran hymyilee, että mä luotan siihen, että siinä oli. Kysytään siltä. Ätä, riittikö tämä? Jos mulla koetansseessa meni bokserit 360, niin nyt meni kyllä 720. Ja lujaa. Te svengaatte niin hienosti, teillä on niin hieno rytmi, groovi siinä tässä hommassa, mitä te teette, ja teillä on hyvät ilmeet mukana. Ei tästä voi olla kuin dikkaamatta. Te olette ihan mahtavia. Ehdottomasti kultainen tähti. Yes! Wow! Sami, ole hyvä. Tää on ihan kiinnostava tietää, että Ätän bokserit tarvitsee temppuja. Hei, te olette hieno ryhmä, te tanssitte hienosti ja kaikkein hienoin tässä on nyt se, että kun te teette parityöskentelyä, 2 paria tekee samaa koreografiaa, koska jos 1 pari tekisi ton koreografian, niin voisi luulla, että okei, niin improvisoi siellä välissä. Mutta nyt te teette unisonoa yhtä aikaa lajia, joka on älyttömän vaativa, te saatte sen näyttää helpolta, hauskalta, hurmaavalta. Sitä on kiva katsoa, sitä on pakko katsoa. Kultainen tähti. Kultaisia tähtiä. Katsotaan miten käy. Nyt on 2 kultaista tähteä. Saana, ole hyvä.
Joo, tää on ihan ääretön laji ja mä tykkään ihan älyttömästi tästä, että olitte mielettömiä koetansseissa. Mikä nyt ehkä tulee tässä teitä vastaan? Paha täti täällä nyt sanoo, koska mä odotin teiltä vielä enemmän. Mä jollain tavalla olisin halunnut nähdä, että te olisitte keksinyt jotain muuta. Nyt se rakenne oli aika sama. Että välttämättä mä en olisi erottanut näitä kahdeksi eri esitykseksi. Että mä toivoin, että olisitte keksinyt jollain tavalla lisää siihen kokonaiskuvaan. Niin mun pitää antaa nyt. Tää on ihan älyttömän vaikeeta, onneksi mä en tee tätä päätöstä, mutta mä annan sen punaisen tähden. Yleisö on aika selvästi eri mieltä. Mä voin kertoa, kun mä katsoin teidän tanssia, täällä muun muassa Aira Samuli tänään yleisössä, niin hän oli 0,5 metriä ilmassa penkistä, kun hän katsoi tätä esitystä. Katsotaan, mitä sosiaalisessa mediassa puhutaan. Maime 83, pakkotanssi ja Swingbusters on mieletön energiavauhti, huimaa pään, osaisinpa mäkin ton. Sieltä teitä fanitetaan. Miltä tää kaikki tuntuu? No, kaikki tuntuu huikealta ja parasta on se tietysti, jos yleisö tykkää. Jos haluatte nähdä Swingbustersin finaalissa, niin soittakaa numeroon 0700 79 273 tai lähettäkää tekstiviesti 3 numeroon 173004. Kiitoksia Swingbusters! Aivan mahtavan shown ja kilpailu on ollut äärimmäisen tiukkaa. Ja nyt on ehdottomasti edessä illan jännittävin hetki, odotetuin hetki. Nimittäin kohta selviää, mitkä ovat ne 2 esitystä, jotka jatkavat matkaansa kohti toukokuun finaalia. Tulokset sattumanvaraisessa järjestyksessä ovat seuraavat. Ensimmäinen finaaliin pääsevä esitys on Swingbusters! Ja toinen finaalipaikka menee. Oleelle semivistainen. Jestas sentään mikä meininki. Turha näitä on enää mitään kysellä, mennään ihan suoraan eteenpäin. Ne on ihan sekaisin.